Hei ja tervetuloa tälle videolle, jossa käsittelemme Internal Family Systems terapiaa. Minun nimi on Tertti Tenhola ja kerron näiden seuraavien minuuttien aikana, mitä IFS on, sen hyödyt, sen keskeiset käsitteet ja miten se toimii. IFS näkee mielen koostuvan erilaisista osista, ikään kuin minipersoonista, joilla kaikilla on omat ajatukset, omat tunteet ja pelot ja toimintatavat. Tärkeää on, että osilla nähdään olevan positiivinen intentio, vaikka niiden nykyiset toimintatavat ei olisi rakentavia. IFS:ssä jokainen osa on aidosti tervetullut ja niille luodaan tila tulla kuulluksi ja ymmärretyksi. Esimerkiksi sulla saattaa olla sellainen osa, joka haluaa läheisyyttä kumppanisi kanssa ja tekee töitä sen eteen. Se haluaa kokea yhteenkuuluvuutta ja rakkauden tunteita. Ja toisaalta voi olla sellainen osa, joka pelkää läheisyyttä, torjutuksi tulemista ja siispä koittaa vältellä sitä. Tai kun lähestyt riittävästi jonkun kanssa, niin tulee jonkinlainen äkillinen reaktio ottaa etäisyyttä. Työskentelyssä päästään kuulemaan molempia osapuolia ja auttaa niitä ymmärtää myös toisiaan. Ja ymmärretään myös se, että kumpikin toivoo ja haluaa sulle hyvinvointia. Niillä on vain erilaiset toimintatavat. Järjestelmän keskiössä on itseys, rauhallinen, myötätuntoinen, itsevarma ydin, joka löytyy jokaisesta, vaikka olisi kuinka traumatisoitu. Usein itseys on suojelevien osien peitossa. Itseyttä kuvastaa ominaisuudet, eli IFS:ssä 8 C:tä, jotka ovat rauhallisuus, uteliaisuus, itsevarmuus, myötätunto, yhteenkuuluvuus, selkeys ja luovuus ja rohkeus. Suojelevia osia ovat järjestäjät, jotka toimii proaktiivisesti eli ennakoivasti, että jotain pahaa ei tapahtuisi. Esimerkiksi tiettyjen tilanteiden välttely tai sitten joihinkin tilanteisiin ajautuminen on järjestäjien työtä. Pelastajat toimii reaktiivisesti, yleensä hyvin nopeasti ja voimakkaasti, ja ne pyrkii viemään huomiota pois siitä kivusta tai jollain tavalla katkaisemaan sen vaaralliselta tuntuvan tilanteen. Esimerkiksi turruttamalla tai viemällä huomiota pois siitä kivusta ja vaikeista tunteista. Esimerkiksi jos nousee riittävästi ahdistusta, niin tulee halu käyttää jotain päihdettä tai jossain tietyssä tilanteessa, esimerkiksi ihmissuhteessa voi nostaa vaikka dissosiaatio, eli tämmöinen turtuminen. Ja karkotetut osat on hyvin nuoria, haavoittuvaisia, haavoittuneita ja yleensä eristyksissä siellä suojelevien osien takana. Ja ne yleensä oireilee jollain tavalla esimerkiksi painajaisissa tai jonakin tosi voimakkaina reaktiona joissakin tilanteissa. Ne yleensä kantaa hyvin paljon alemmuuden tunteita, pelkoa, surua, eristyneisyyttä. Ensimmäisenä työskentelyssä tunnistetaan nämä osat asiakkaassa ja sitten pyritään hieman ottaa etäisyyttä niistä, joten se asiakkaan itseys pääsee enemmän esille. Ja sieltä itseydestä käsin luoda sitä luottamusta näihin osiin, ymmärtämistä ja helpottamalla niiden oloa, miten ne sitten haluaakaan sitä. Sitten kun asiakkaan suojelevat osat luottaa riittävästi itseyteen, niin ne antaa luvan viedä huomiota ja käsitellä karkotettuja osia, jotka on siellä suojelijoiden takana. Ja sitten voidaan luoda luottamusta ja läsnäoloa niille ja helpottaa niiden oloa. Yleensä ne kokee, että ne on ollut kovin yksin ja eristyksissä hyvin pitkään, niin se pelkkä läsnäolo, myötätuntoinen läsnäolo auttaa aika paljon. Ja jossain vaiheessa, kun asiakkaan suojelevat osat on siihen valmiita, niin voidaan vapauttaa sitä menneisyyden taakkaa, niin kuin tunnetaakkaa ja ajatuksia, jotka ei kuulu näille karkotetuille osille, näille hyvin nuorille ja haavoittuvaisille osille. Ja tämä taakkojen vapauttaminen keventää tosi paljon oloa, koska niihin karkotettuihin osiin liittyy monesti paljon vaikeita tunteita, jotka kytee jossakin pinnan alla. Esimerkiksi ahdistusta, pelkoa, vihaa saattaa olla myöskin. Ja kun niitä taakkoja on vapautettu, niin yleensä suojelevat osat, niiden ei tarvitsekaan suojella niin voimakkaasti, koska ei ole enää sitä taakkaa ja voidaan tuoda nämä karkotetut osat ja myöskin suojelevat osat tähän päivään tekemään jotain rakentavaa,
mitä ne haluaa. Yleensä se voi olla esimerkiksi leikkimistä, treenaamista tai jotain rakentavaa. Ja sitten IFS:n hyödyistä. Traumojen työstäminen tapahtuu itseyden tilassa, tässä rauhallisessa, uteliaassa, myötätuntoisessa tilassa, joten se ei rasita yhtään niin paljon, koska se rasittuminen tapahtuu jollakin osilla ja ne ei ole nyt siinä aktiivisena, niin itseys kyllä pystyy ottaa vastaan tosi vaikeita ja intensiivisiäkin tunteita. Sisäisten ristiriitojen väheneminen. IFS:n avulla voit tuoda tietoisuutta näille ristiriidan kummallekin osapuolille ja luomaan sitä luottamusta niille. Ja sitten kun ne ymmärtää, että niille kummallakin on se positiivinen intentio, ne haluaa sun hyvinvointia, yleensä se konflikti hälvenee ainakin jonkin verran. Ja sitten kun pääset käsittelemään niitä karkotettuja siellä taustalla, niin ei ole aihetta enää siihen konfliktiin. Terveemmät tunnereaktiot. Siinä vaiheessa, kun suojelevien osien ei tarvitse enää olla niin aktiivisia, koska ne luottaa siihen asiakkaan itseyteen, niiden reaktioiden voimakkuus vähenee, joka sitten helpottaa oloa usein ihmissuhteissa. Esimerkiksi jos on tullut aikaisemmin dissosiaatiota tai jotain turtumista, niin sitten se ei tule lähellekään niin voimakkaasti tai siitä pystyy olemaan paljon tietoisempi ja ottaa se huomioon. Jos IFS resonoi, niin voit laittaa viestiä, varataan semmoinen ilmainen tutustumissessio, jossa voin kertoa sitten IFS:stä lisää, jos sulla on kysyttävää, tai voidaan katsoa, että sopisiko tämä metodi sulle ja sovitaanko me työskentelemään yhdessä. Kiitos kun katsoit, ja jos heräisi jotain kysyttävää, kommentoitavaa, niin pistä vaan rohkeasti viestiä tuonne alle tai sähköpostilla, ja se on moro!